Se on Persaan treeni Arttu Pakkanen, morjesta. Ja viikon treenivinkin aika taas. Tänään käsitellään olkapäitä. Eli se on kehon liikkuvin osa, mutta myös siinä samassa kehon helposti rikki menevin osa. Se vaatii hyvää alkulämmittelyä, erityistä huomioon, varsinkin yläkroppaa treenatessa. Ja kannattaa myös miettiä, mitä voisit tehdä sen olkapään hyvässä, itse ihan treeneissä. Mennään katsoa pari hyvää liikettä, alkulämmittelyä, olkapää.